Moi, mä oon Karhu ja tässä mun skema. 7-2 Strato Fenderi. Mä vaihoin itse tähän talla ja mikki ja laitoin vähän karvaa somistukseksi. Ja tässä on kunnon karhulanka kielet. Tässä on niin mahtava soundi, että sitä ei ihmiskorva kuule. Kuunnelkaas! Ai niin, ettehän te kuule. Ei muuta kuin rock and roll all night long.